Tällä videolla näytän, kuinka strategia muotoillaan latoon nopeasti ja helposti. Käymme läpi strategian johtolauseiden muotoilun, strategisen teemojen asettamisen, päätavoitteiden muotoilun ja mittareiden määrittämisen. Lähdetäänpä liikkeelle. Avataanpa lato. Tässä näkyy yhdellä sivulla strategian muotoilun tarvittavat elementit. Strategian muotoilu aloitetaan strategian johtolauseista, eli missiosta, strategian nasevasta tiivistelmästä ja visiosta. Missioon kirjoitetaan organisaation olemassaolon tarkoitus. Strategian tiivistelmään kuvataan lyhyesti keskeiset päämäärät ja valinnat ja keinot, joiden avulla päämäärään päästään. Visioon kirjoitetaan tiivistelmä organisaation tavoittelemasta tulevaisuuden tilasta. Laaditaanpa seuraavaksi strategiset teemat, jonka synonyymejä ovat muun muassa must win battle, strateginen valinta, strateginen linjaus, fokusalue, painopistealue, strateginen ulottuvuus. Teema on organisaation toimintaa ja muutosta linjaava ja suuntaava aihealue, joka jäsentää ja ryhmittelee tavoitteet ja toimenpiteet. Teemojen avulla tavoitteiden johtaminen ja seuranta on loogisempaa ja helpompaa. Tässä alempana harmaalla näkyy esimerkkiorganisaation omat teemat. Yleensä teemoja on 2-6 kappaletta. Hyvä. Sitten voidaan aloittaa päätavoitteiden kirjaaminen teemojen alle. Mikä on tavoite? Tavoite on lause ja vastaa kysymykseen, missä asiassa haluamme onnistua ja mikä muuttuu samalla. Hyvin muotoiltu tavoite on tyypillisesti lause, jonka uusi lukija ymmärtää nopeasti. Seuraavan lauserakenteen mukaan se onnistuu kätevästi. Kirjoitetaan ensiksi auki verbi, eli tekeminen, mikä on tavoitteen kohde, eli objekti, ja lopuksi tavoiteltavan muutoksen määrä ja lopputulema. Esimerkiksi luomme uusia asiakkuuksia asiakassegmentissä Y 15 kappaletta. Ota huomioon, että strategia ilman tavoitteita on rukous. Viimeiseksi tavoitteelle asetetaan sopivat onnistumista ja edistymistä todentavat mittarit. Tavoitteen mittarin tarkoitus on todentaa, edistyykö tavoiteltava asia tai muutos ja missä kohtaa nyt mennään. Mittarin ja sen tavoitearvon tulisi vastata kysymykseen, mikä tila määritellyssä aikaikkunassa kuvaa tilannetta, jolloin olemme onnistuneet tavoitteessa. Se voi olla vaikka kuvaava tila valmis tai numeerinen tila 15 kappaletta. Tähän tavoitteeseen sopii numeerinen mittari. Se sisältää mittarin nimen, lähtötilanteen arvon, tavoitearvon sekä toteuma-arvon. Näiden arvojen avulla edistymän tilanne nykyhetkellä voidaan esittää myös prosentuaalisena edistymänä. Jos taas numerista mittaria on haastava asettaa, kuvaava mittari kertoo monissa tapauksissa riittävästi tavoitteen tilanteesta, eli eteneekö se suunnitellusti vai ei, vai onko se valmis. Kun nämä yksinkertaiset vaiheet on tehty, strategia on valmis. Seuraava vaihe tulee olemaan tavoitteiden suunnittelu, jalkautus ja palastelu konkreettisimmiksi alatavoitteiksi ja toimenpiteiksi vastuualueille ja henkilöille. Tätä tarkoitusta varten tarvitaan johtamisrakenne, joka muodostuu toiminnallisesta organisaatiosta ja kutsuttavista henkilöistä, jotka osallistuvat tavoitesuunnitteluun ja tavoitteiden toteutukseen. Tavoitteiden jalkautuksesta lisää seuraavassa opetusvideossa.